Moikka! Pelin nimi on Muk ja tällä videolla pelaan tämän pelin läpi vaikeimmalla vaikeustasolla soolona ja vielä tietyn aikarajan sisällä. Elikkä tarkoitus on siis suorittaa Hardcore Gamer Achievementti, jonka saa siis läpipelusta tällä kyseisellä vaikeustasolla. Ja sitten tämä Gamer Move Achievementti, jonka taas saa kun pelaa pelin läpi alle 10 pelin sisäisessä päivässä tällä samasella vaikeustasolla. Ja siidi, mitä mä tässä käytän, on 22129411. Ja tätä on treenattu ja pitäisi nyt olla hallinnassa, joten ei muuta kuin let's go! No niin, siitä lähti, napsahti timeri käyntiin ja sieltä ekasta arkusta vielä brokkolinaamaa ja ei mitään muuta kuin antaa mennä. Mähän on siis aikaisemmin jo suorittanut ton Speedrunner Achievementin normaalitasolla, mutta nyt tosiaan sitten vaikein taso ja Gamer Move aikarajahaaste, joten ei muuta kuin antaa mennä. Flaksit talteen ja ei muuta kuin luolaa ja napataan täältä Nightblade saman tien. Näin. Ja tosiaan tämän videon nämä puheethan mä oon äänitellyt tällä tavalla jälkeenpäin tähän, että silloin varsinaisella pelihetkellä olin sen verran keskittynyt, että ei oikein olisi tullut sanaa suusta, joten mennään tällä tavalla, mutta tosiaan tässä lähdetään lähestymään ensimmäistä kylää kohti ja tässä nyt pitäisi katsoa löytyykö adamanttite työkaluja täältä keltään, eli kirves ja hakkuhan pitäisi saada, tai ei tarvi, voihan ne valmistaa itsekin, mutta mä ainakin huomasin, että nopeuttaa tosi paljon, jos saa ostettua ne suoraan, ei tarvitse turhaa kikkailla. Sieltä löytyi kirves, mutta hakku jäi löytymättä täältä, joten suuntana seuraava kylä. Ja samallahan tosiaan tässä, kun näitä kyliä alussa tutkailen, niin saan tehtyä jo paljon muutakin tässä. Eli rahaa saa pikkasen kerättyä ja varsinkin tuosta seuraavasta kylästä niin saa sitten omenoita. Mä päätin tuon ruokapuolen oikeastaan hoitaa noilla omenoilla, koska nopeata ja helppoa syödä ja noita omenoita. Mä oikeastaan paikallistin tästä ne paikat, mistä niitä eniten saa, niin harjoitus tekee mestarin tässäkin. Tässä oli heti rundin alkuun jännä kohta. Siinä kumahti healthit aika alas. Tässä meidän tässä hardcore, tässä vaikeammalla tasolla, niin viholliset iskee aika väkevästi. Siinä meinas on käydä heti kättelyyn huonosti, kävi pian virhe. Tässähän tää väistely on, iskujen väistely on aika isossa roolissa, niin siinä meinas käydä huonosti, mutta ei mitään, peli jatkuu. Ja täältä tosiaan näitä omenoita nyt tästä kylästä talteen sitten niin paljon kuin kerkiää. Ja tässä vaiheessa mä en rahaa vielä käytä noihin laatikoihin, koska mä toivoin löytäväni. Ja löysinkin sitten tässä kohta puoliin sen adamanttityökalut, niin sitä rahaa tarvii 75 per työkalu, eli sen 150 yhteensä. Niin sen jälkeen, kun ne työkalut on ostettu, niin voi turvallisesti sitten availla noita maksullisiakin arkkuja. Siitä vähän flaksia ja omenoita. Flaksia tarvitsee laivan korjaukseen. Ja tosiaan nythän on ensimmäinen yö jo heti käynnissä. Näin.
tässä kannattaa alussa, kun hankkii tätä rahaa, niin tota noin, niin samalla mulla on aika lailla semmonen ennalta suunniteltu reitti, missä mä kuljen, mistä mä saan näitä materiaaleja ja kaikkea muutakin kerättyä tässä mahdollisimman hyvin sitten samalla, kun mä etenen ja kerään tätä rahaa. Ja näitä chestejä ja työkaluja sun muita. Nää tota noin, shrineit, mistä pystyy näitä summoamaan näitä vihollisia, niin nää nyt alkuu ja muutenkin nää kannattaa melkein aina tyhjentää. Siitä tulee ilmanen palkinto. Nytkin tuli sieltä juicea. Mä nyt tässä tota noin, niin välillä aina jotain puhun ja pölötän, mutta en nyt varmaan koko aikaa tässä varmaan turhia selittele, mutta tota, jatketaan tästä. Siitä tuli Crimson Daggeri ensimmäinen. Se on todella hyvä. Parastaa energiaa viholliselta. Ja toinen vielä. Tai itse asiassa ei varasta viholliselta, vaan parantaa vaan suoraan sinun niin kuin pelaajaa, kun sillä aiheuttaa damakea. Joo, omenathan kannattaa kerätä. Mä en tiedä, kuinka paljon näitä omenoita olisi hyvä olla, mutta tota, kyllä mä niitä tässä keräilin kyllä ihan reilusti. Että. Mut kyllä niitä meneekin. Ai siinä. Siinä pääs taas vähän iskemään. Ja nyt tosiaan toinen yö alkamassa tai alkanut jo viljaa talteen. Nämä on kaikki niitä, mitä tarvii siihen laivaan sitten, niin tässä kannattaa ja totta kai pitääkin kerätä heti mahdollisimman paljon noita tärkeitä materiaaleja. Ja tässä tota, kun tällä vaikeammalla tasolla pelaa, niin nämä vihollisethan muuttuu voimakkaammiksi joka yön jälkeen. Ja tota, niitä alkaa tulemaan sitten enemmän ja vaikeutuu ihan suoraan verrannollisesti siinä. Mutta sieltä löytyi adamanttite pikakse, hintaan 75. Mutta ensin pitää selvitä tästä yöstä. No niin, nyt alkoi day 2, eli toinen päivä, ja täältä sitten adamanttite X vielä, eli nyt on kirves ja hakku kummatkin saatu hankittua. Ja tota noin, niin teenkin tässä silleen, että nyt kun en enää kyläläisiä tarvi mihkään, niin saman tien hyökkään näiden kimppuun ja kerään rahat talteen. Ja näähän saa helposti myös kimppuun sillä, että avaa tosta päällikön arkun, eli tämän mikä on tämän kivijutun päällä tässä, niin silloin tulee koko kylä kerralla kimppu, ja nämä on ihan helposti kaatuu tästä ja tulee hyvin rahaa.
tästä vähän kuusta talteen jo. Ja siitä tuli ensimmäinen Dracula, eli tarkoittaa sitä, että joka taposta tulee maksimi energiaa lisää. Ja tässä kaatuu ensimmäiset Dark Oakit jo, eli jos tosiaan näitä on aika hidas kaataa alkuun, niin jos löytyy kaksi puuta vierekkäin, niin siihen väliin kun lyö, niin saa lyötyä kumpaakin samaan aikaan. Nopeuttaa tosi paljon. Sama koskee näitä, kun louhitaan tällä hakulla esimerkiksi opamiumia, niin, tai mitriliä, mitä vaan näitä kovempia alkuun, niin kätevästi saa useamman spotin kerralla. Ja tosiaan vaikka mä en näitä lehmistä saatuja kinkkuja omaks ravinnoksi käytäkään, niin näitä tarvii kaataa tässä ja kerätä kanssa, koska näitäkin materiaaleja tarvii sinne laivaan sitten. Ja siitä tuli toinen Dracula, ihan loistavaa. Tää on tosiaan semmonen juttu, että tää mun rundi, että tää on personal best, eli sain achievementit tosiaan tässä tehtyä ja tää meni mielestäni aika hyvin, mutta pakko sanoa, että en missään nimessä ole mikään alan mestari, by the way, päivä 3 lähti käyntiin, mutta tosiaan en oo alan mestari, että joku, mä teen tässä varmasti paljon virheitä ja monet asiat olisi voinut tehdä paljon varmaan paremmin, mutta tää oli tämmönen oma onnistuminen ja oma kokemus, että jos jollain on jotain vinkkejä tai jotain niin muuta, millä sais niin kuin omaa aikaa nopeutettua, niin ei muuta kuin voi laittaa kommentteihin ilman muuta. Se on kuitenkin tässä, kun on tietynlainen aikaraja ja kiirus niin mä en kuitenkaan niin hirveästi ole tätä vielä pelannut, niin tässä on kuitenkin semmoinen tietynlainen jännitys, että vaikka on kuinka niin kuin asiat mielestään niin kuin suunnitellut ja opiskellut valmiiksi, että missä järjestys tekee mitäkin ja näin poispäin, niin sitten se kuitenkin se tilanne tässä varsinaisessa pelissä, kun on pian jännitys päällä vielä, niin Se niin tuppaa vähän asiat unohtuu kuitenkin ja saattaa mennä vähän sählingiksi, että tosiaan varmasti voisi nopeamminkin tehdä, mutta mulle tosiaan tästä rundista achievementit tipahtaa, joten se riittää mulle.
ja kohtahan tässä on päivä kääntymässä, tai kääntyykin nyt iltaa, ja nytten tässä vaikeammalla tasolla ensimmäinen bossi tulee jo nytten kolmantena yönä, elikkä kohta tosiaan ensimmäinen boss-taista. Vähän lähden sinä ahnehtimaan vielä yksi raini ennen puolta yötä, ja nyt sitten sieltähän tulee chiefi. Ja vähän jänskätti, että mikä sieltä ekana vastaan tulee, mutta chiefi kaatu siitä ihan mallikkaasti. Pikkuhiljaa, niin kuin tuolta oikeasta yläkulmasta näkee, niin näitä poveruppeja on alkanut jo kertymään, että alkaa pikkuhiljaa peli muuttumaan jo ihan mukavaksi. Tässä on oikeastaan käynyt mulla aika hyvä, ihan hyvä jäkä näissä poverupeissa, että parilla aikaisemmalla yrityksellä ja näillä rundeilla, mitä on pelannut, niin se on välillä saattanut olla vähän huonoakin, mutta nyt tuli, ouch. Nyt tuli tai on tullut ihan hyvää luuttia. Ja siitä lähti päivä numero 4 käyntiin. Ja nyt tullaan sitten ensimmäistä kertaa tänne laivalle. Laivalle ja tässähän pitää ensimmäisenä pistää työpöytä pystyyn. Ja siitä furnase sitten, ja siitä laitetaan saman tien toinen. Mä pistän kolme tässä pörisemään, niin se on mun mielestä ihan hyvä. Ehkä olisi kaksikin riittänyt, mutta... Siinä taisin jo pikkasen sählätä, pistän Dark Oakia tonne syttypuuksi, vaikka... Ihan normaalikin riittäisi, se on vähän kallisarvosta parempaa materiaalia toi Dark Oak, mutta siinä taas vähän tässä pienessä kiireessä ja pienessä jännityksessä, niin pikku moka siinä, mutta ei siinä sen kummempaa, asiaa on korjattu helposti. Ja siitä otetaan koivua. Ja nyt sitten kemimäppi laivan arkusta. Ja pikkasen saa jo kasailtua ja korjailtua laivaa. Nyt alkaa normipuu jo kaatumaan suhteellisen nopeasti, kun alkaa noita poveruppeja olemaan ja kunnon työkalut, niin... Siitä tikapuut kuntoon ja sitten ei muuta kuin taas arkulle. Nyt täytyy jo pikkasen tyhjentää, siirtää vähän turhaa tavaraa pois, että mahtuu. Ja nyt tosiaan lähin tästä äkkiä laivaluolta pois. Alkaa tulee puolyö ja seuraava monsteriaalto taas tulossa. Meinaan jos mä oon ihan tuolla laivan suunnalla, ensinnäkin tässä kannattaa koko ajan pysyä liikkeessä. Pitääkin pysyä, koska tässä on oikeasti tosi kova kiire. Mutta jos mä jään tonne laivan suunnalle
taistelemaan tai niin kuin olen siellä suunnalla lähellä silloin, kun tulee tai kello menee tuohon puoleen yöhön, niin ne viholliset saattaa jäädä tuhoamaan niitä mun furnaseita ja työpöytiä ja kaikkea mun juttuja sinne. Elikkä niin kannattaa pysyä puolen yön aikaa loitolla omista laitoksista, niin nekin pysyy rauhassa siellä, ettei pääse viholliset niitten kimppuun. Senkin muuten opin kantapään kautta, että kerran tulin takaisin ja niin olikin kaikki työpisteet tuhottuna. Siitä taas Crimson Dagger. Ja tosiaan tässä alasin siihen ja mä ajattelin, että mä teen adamanttit ja armorit. En lähtenyt tekemään parempaa, koska kuitenkin nämä powerupit on ne, millä oikeastaan pelin sankari tässä voimistuu ja näin poispäin. Että ajattelin, että nämä riittää ja kyllähän ne sitten riitti, mutta täytyy sanoa, että siinä muuten tein aikamoinen munauksen taas kiireessä. Tein kaksi kypärää ja kengät jäi tekemättä. Mutta se mitä olin sanomassa, niin tässä myöhemmin parissa kohtaa healtit käy aika tuolla pohjissa käy, että ehkä olisi voinut vähän parempikin armori olla, mutta näillä mennään ja nämä riitti kyllä kuitenkin sitten tällä kertaa. Siitä laatikot valmiiksi vielä ja sitten matka jatkuu. Alkaa jo tää hyppiminenkin onnistuu vähän paremmin. Hyppyvoimaa ja noita frokeja on sen verran jo tonne kertynyt, että tässä on laivan takana hyvä, tässä siidissä hyvä 3 ilmaisen arkun jono. Tästä vähän tiputellaan parit kivityypit seuraavaksi pois alta ja sitten jatketaan taas matkaa. Ja nytten tässä odotellaan aamua ja sieltähän Day 6 lähti käyntiin ja siitä otetaan Gronkki nytten. Gronkki siitä. Ja sieltä tippuu saman tien toi Ansien Core, jota tossa yritettiinkin. Se on nyt saatu ja seuraavaksi puuttuu gemit. Elikkä nyt sitten lähdetään kattoo noita gemejä. Siellä on 5 gemiä ja jokaista gemiä vartioi Guardian. Ja siitä muuten Dracula taas. Näistä Guardianeista sen verran, että
mulla edellinen rundi, mitä tässä yritin, niin päättyi aika ikävästi suurin piirtein näihin samoihin. Aika lailla näihin samoihin hetkiin, kun se taisi olla, oliko ensimmäinen vai toinen guardiani, kenen kimppuun kävin, niin silloin tämmönen kristallipilari hyökkäys, mikä sitten niin pääsi osumaan vähän ikävästi, en saanut väistettyä, ja pelihän loppu käytännössä one-shottiin, eli se päättyi aika nopeasti siihen sitten, mutta se siitä, nyt on uusi yritys käsillä kohta. Ja tosiaan tässä on näitä, minkähän nimisiä mobeja nää nyt onkaan, mutta äärettömän ärsyttäviä. Koska nythän jos olisi jousi, niin noithan saisi ammuttua täältä maastakin, mutta tähän mun pelityyliin on ajatellut, että pelaan ilman jousta ainoastaan tällä Nightbladeillä. Mutta toisaalta mä pääsen aika hyvin hyppimään, vaikka onkin vähän ärsyttävää, niin pääsen hyppimään ja saan noin kyllä ihan hyvin tuolta hengiltä ilmastakin. Taas tulee Draculaa. Nyt on kyllä tullut aika hyvin Draculaa. Harvinaisen hyvin, varsinkin noista. No toi tulikin Shrineista, mutta kun lähinnä availen näitä halvimpia arkkuja muutenkin, missä se luutti on niin kuin prosentuaalisesti niin kuin, tai niin kuin todennäköisyys hyvään luuttiin on pienempi. Tästä pompitaan taas poverupella hienosti. Hienosti siitä järven yli, ja siinä onkin ensimmäinen guardiani nyt sitten seuraavaksi. Vihreän gemin vartija. Ja kyllä siinä on väkevä isku siinäkin, mutta tällä ei ollut sitä kristallipilaria, mistä äsken tuossa sanoin. Eli siitä selvittiin. Mutta sitten tässä tuleekin seuraava guardiani heti. Ja olikos nyt niin, että tällä tämä pilarihyökkäys toi? Kyllä. Ja tässä tosiaan pitää väistää, siinä se näkyykin. Se summaa tuommoisen pilarin tuohon maahan, ja se, jos sen alla jos olet, että se sattuu sinua osumaan, niin siinä kyllä, siinä käy sitten hyvinkin varmasti saman tien huonosti. Ja tosiaan tässä kävi vielä tämmönen jännä juttu, että tästä selvisin ihan hienosti, mutta yön viholliset siinä saman tien starttas. Ja tosiaan sieltä starttas myös boss fightti, ja se on saman tien uusi guardiani tuohon. Ja tällä oli tämä pilari-isku kanssa, että tässä vähän rupesi jänskättämään, että sieltä tuli kaksi guardiania peräkkäin ja sitten vielä vihollisaalto. Vihollisaalto siihen vielä. Ja siinä muuten healttia jo vähän menikin. Säiköhän jo, että käyköhän tässä huonosti, mutta ei mitään, tästä selvittiin tosi hienosti. Mutta kuitenkin niin oli vähän semmonen, oltiin vähän niinku jännän äärellä, että siinä oli semmonen vähän yllätysmomentti siinä. Mutta ei mitään. Keltaista kemin vartijaa kohti. Ja päivä 7 lähtee käyntiin. Elikkä niin näin. Siitä vähän energiaa vielä. Ja sitten ei muuta kuin Guardian pystyy. Se käy aika lähellä toi. Se on vähän huonosta kulmasta tästä näkyy, mutta se käy lähellä. Mutta Guardian pystyy ja Guardian nurin. Se oli siinä. Keltainen on nurin.
Ja sitten Crimson Dagger siitä, ja kohta tulee taas yllätysmomenttia. Eli tästä. Otin ihan normaalis Rainin, niin kappas vaan 3 big chunkia. Ja ei ole aikaisemmin näin käynyt, ja niin pikkasen säikehin, että mitäs nyt, siinä kävi healthit taas todella alhaalla. Ja sitten tässä sellainen juttu vielä, kun näitä tässä mätkin, niin huomasin, että eka tippu, mutta toinen ei ota yhtään damakea, vaikka kuinka huidon, kunnes sitten tajusin tässä, että tosiaan nämä on järjestyksessä pitää niitata. Elikkä kun on aina järjestyksessä seuraava nuri, niin sitten vasta pystyy vahingoittamaan seuraavaa. Mutta se meni siitä ihan hienosti ja tulee ihan tukevasti luuttiakin. Mutta siinä oli taas semmonen kiva pikku, tai ehkä ei niin kiva, mutta yllätys kuitenkin, jossa vähän käyty jännän äärellä. Mutta siitä taas selvittiin ja ei mitään muuta kuin matka jatkuu. Ja taas Crimson Dagger ja siitä sitten seuraava Guardiani. Guardiani siinä. Se kaatui helposti. Alkaa noita Ancient Coreja tulee jo siihen malliin, ettei niillä noin paljon mitään teekään. Yksikin riittäs. Otettiin vähän turhaa se kronkki siinä, mutta se on, no, eipä se mitään. Nyt mä availen jo vähän näitä parempia laatikoita, sieltä tuli Dracula saman tien. Mitä kalliimpi laatikko tosiaan, niin sitä parempi luutti, todennäköisyys. Tai siis, siis todennäköisyys parempaa luuttia on suurempi. Ja liikkuminen käy jo aika nopeasti ja pomppien lähes lentäen. Mutta sehän on vaan hyvä. Ja siitä sitten viimeinen Guardiani. Ja se kävikin tosi nopeasti. Siinä ilmeisesti jonkunnäköinen critical isku osui. Se meinaan tipahti niin äkkiä. Mut sehän on vaan hyvä. Sitten lähteekin jo päivä numero 8 käyntiin. Elikkä alle 10 päivän on tämä achievementti aikaraja. Ja sitähän tässä tosiaan siis yritettiin. Sitten saadaan jo aika hyvin täällä laivaa rakennettua. Kaikki kemit paikalleen, JNE. Ja siitä vielä viimeisiä materiaaleja pitää valmistaa. Ja sitten tosiaan tää Fletching Table. Täältä saa sitten nää Flax Fibersit vielä tohon purjeeseen. Ja nyt aletaan olemaankin jo aika hyvällä mallilla. Sitten vielä vähän näitä reikiä tässä. Tää yksi reikä on täällä vähän piilossa, se on tuossa laivan kyljessä. Mulla on sen verran jumppi boostia jo, että on vähän hankala jo hypätä pikkuhyppiä, mutta ei mitään. Nyt kaatuu puu jo aika tehokkaasti. Tää kivi.
Ja nyt sitten hetken tässä mietin, että mitäs nyt, mitä vielä puuttuu, kaikki pitäisi olla kunnossa, kunnes muistan, että täällähän on pikkurappuset vielä piilossa. Ja sitten siihen ruoriin ilmestyi huutomerkki. Tässä vaiheessaan sitten laiva lähtee ja Mukin maailma jätetään niin sanotusti taakse ja seuraavaksi onkin edessä sitten loppubossi, eli viimeinen vihollinen nimeltään Bob. Eli seuraavaksi sitten taistelu Bobin kanssa. Ja tässä vaiheessa tosiaan alkoi pikkasen jo jännittää, koska tässä on kuitenkin se melkein 50 minsaa jo pelattu aika intensiivisesti ja ihan hyvin on onnistunut, mutta tähän loppuhan se nyt kaikki kulminoituu, eli kertaako en ole tällä vaikeusasteella vielä Bobia tätä loppuvihollista kohdannut, joten vähän mietitytti, että kuinka hyvin se siitä kaatuu, ja toiseksi se, että ehdinkö aikarajan haarukassa, eli riittääkö aika. No nyt tosin, niin kuin tuossa näkyy, on päivä 8 vielä menossa, että kyllähän tässä aikaa vielä toisaalta on, mutta en tiedä yhtään, että kuinka pitkää tämä taistelu kestää. Mutta siinä tosiaan ensimmäinen Bobin hyökkäys jo menikin ja puolet sain healttia pois, että se kyllä onnistui yllättävän hyvin. Pakko sanoa, että muistan kyllä sen hetken, kun tässä pelasin, niin tätä kohtaa, niin kyllä pikkasen syke nousi. Oli semmoinen pikkanen jännitys taas kyllä päällä. Ja sieltä tulee Bob. Ja tosiaan tässä yritin tämmöstä kikkaa, minkä jostain luin, että kannattaa tänne Bobin selkään hypätä ja täältä mättää, niin se ei pääse sua niin sitten niin pahasti iskemään. Ja se kyllä pitää ihan hyvin paikkansakin, että siellä on kyllä huomattavasti turvallisemmissa asemissa. Mutta ei tipahtanut vielä Bob, ja päivä 9 nousee. Kyllä mä nyt tämän tietenkin tässä vaiheessa jo niin kuin periaatteessa tiesin, että jos vaan saan niin kuin pysyttyä hengissä, niin kyllä tässä aika riittää. Siellä onneksi healthi mulla nousee koko ajan, tai palautuu. 6 brokkolia siellä tekee töitä hienosti. Ja odotus on kova, että tulee nyt Bob alas sieltä. Ja kohtaan se sieltä jo tuleekin. Ja siinä Bobin viimeinen laskeutuminen, ja nyt antaa palaa. Ja se oli siellä, se oli siinä, ja sieltä tuli achievementit. Ja siihen pamahtaa vielä Victory-taulu siihen. Elikkä kaikki onnistui niin kuin pitikin, ja hyvä. Tässä vielä achievementeista tuolta Steamin puolelta kuva, eli siinä on Learning the Ropes, Hardcore Gamer, Gamer Move ja Speedrunner. Kaikki nämä on tässä nyt sitten suoritettuna. Eli hyvä. Hyvät naiset herrat, tämä oli tässä. Kiitoksia ja se on moikka!